Siirrytään nyt seuraavaan hiilivetyjen ryhmään, eli alkeeneihin. Kuten mainitsin, jako alkaaneihin, alkeeneihin ja alkyyneihin tapahtuu sen perusteella, minkälaisia sidoksia hiilien välissä on. Alkaaneilla oli ainoastaan yksinkertaisia sidoksia hiilien välillä. Alkeeneilla on yksinkertaisten sidoksen lisäksi vähintään yksi kaksoissidos hiilten välillä. Yksinkertaisin alkeeni onkin eteeni. Ei siis ole olemassa meteeniä, sillä alkeenissa hiilten välillä täytyy olla kaksoissidos. Meteenissä olisi vain yksi hiili. Eteeni on siis yksinkertaisin alkeeni, ja sen nimi koostuu alkaanien tapaan kahdesta osasta. Et ilmaisee, että molekyylissä on kaksi hiiltä. Eenipääte ilmaisee kaksoissidoksen. Eteeniä käytetään ennen kaikkea muovien valmistamiseen. Liittämällä eteenimolekyylejä yhteen saadaan maailman käytetyintä muovia, eli polyeteeniä. Seuraavaksi tulee propeeni, eli kolme hiiltä ja kaksoissidos. Tässä vaiheessa tarkastellaan ainoastaan alkeeneja, joilla on yksi kaksoissidos, ja kaksoissidos sijaitsee ketjussa ensimmäisen hiilen jälkeen. Raskaammat alkeenit ovat buteeni, penteeni, hekseeni, hepteeni, okteeni, noneeni ja dekeeni.